vita! Ei nostapu! Mut siis mä oon ihan vitun sekasin tällä hetkellä. Ja siis silleen niinku, et äijä niinku... On ja mä en, siis kun mä en oikeesti halua. Siis mä en vaan vittu halua siis pelaa tota FIFA alkuun. Ja siis juttuhan on se, että jos me ei vittu tänäänkään tätä peli ratkaista, niin osa 3 on tulossa. Kyllä. Ja painokaa tästä vaiheessa tykkäys, jos haluatte nähdä osa 3. Ratkaistaan tää tänään tai ei. Vaihdetaan sit jatkossa vaikka pelejä. YKK! Vittu! Ei sä voi laittaa sitä samaa. Okei. YKK! Vittu, sä oot meemi äijä oikein. Vittu, sä oot meemi. YKK! Me ei ratkaista tätä tänään. YKK! Come on! Ja FIFAlla! Ja FIFAlla aloitetaan! Näin! Tuttu start! Vittu! Vittu voi vedä, se on 10-0 pataa tässä ekas pelissä. Onks sä äijä tässä PSG? Mut vaan Liverpool tänään. Okei! Se on okei. Mun ratkaisu. Mä voisin melkein olla Barsa ehdottomasti. Ei muuta kuin painaa siitä vaan ja... Vittu saatana kalasatama, mä oon valmis. Ootko valmis? Oo. Ja tervetuloa tänne lämpimään Barcelonaan. Astetta 34, ollaan Marjossa 26. Muuten hyvä, mutta ollaan kyllä Englannissa. Eiku niin ollaan. Ja sataa vettä. Varmasti on lämmin. Kyllä. Ja pallo on liukas muuten nyt sitten. Noniin. Me lähdetään ihan rauhakseen. Meillä ei oo sit kiire. Ei muuta kuin hyvää beli. Hei, sitä sama. Tää formaatti niin siistii, tiiätsä, kun niinku... Kun toinen on toises hyvä. Ja toinen ei oo toises hyvä. Niin. Siis sehän tässä tekeekin tän taian. Vittu, mennään eteen. Mennään eteen, jätkä. Tosiaan. Pakko olla siellä. Ja sehän lähti heti heilu nopeammin kuin viimeksi. Tiedätkö nyt mitä Jaakko tapahtui? 9 minsaa. Vittu. Puolustusvoimien viina. Ja puolustus jälleen kerran alkosta haettu. Puolustusvoimien alkuviina. Tämähän on jotain tiedätkö, luolamiesten tiedätkö, alkuainetta. Tämähän on varmaan sitä kaikista vielä niin kovinta kamaa. Se riippuu. Oh my god. Taas lähtee. Joo. Eikö se ole vittu paitsio? Eihän se paitsio tietenkään. Vittu. Nyt oli muuten tuhma. Oot sä kyllä aikamoinen velo. Nyt on mut aika kivasta paikasta. Laitetaan me vapareet tänään sisään. Katsotaan, lentääkö se yläpöysään. Ei niin, ihan paskaa. Nyt on maali. Se on siellä 2-0. Hieno vaikuttu hyökkäys. Se on kyllä totta joo. Sä olit laittanut valmiiksi. 2-0 peli. Ja, vielä on... ja siis kaikille tiedoksi, mä olin eilen mummotunnelissa oikeesti vielä 2:30 aikaa vedin cheekin sokka irti Simonkaan. Niin vittu, tiedätkö, ihan vitu hyvä fiilis painaa tohon toi alkuviinsoon. Oi, hyvä se. Hyvä se. Ja mullahan oli veska siis viimeksi ihan pienestikin. Siis sulla oli muuten ihan hullu. Se, mä, siinä oli se, että siis sanotaan, että sun piti johtaa sitä peliä. Ekan siis 20 sen jälkeen tyyliin niinku siis vittu 5-0. Ei se voi mennä. Hyvi vittu. Mitä käsittämätöntä paskaa. Hyvi vittu mikä ruikku. Siis mulla tuli oksennus suuhun tosta. Joo kuin. Niin on ja mulla siis tulee oksennus kotihan vittu tohon tuoppiin. Se on 3-0. Toi oli tärkeä. Kama vittu! Oli, mulla oli keskuspakki ampumassa sitä. Mut hyvä seili, hyvä seili. Tiedätkö kun mä tyy, kun mut menee tässä. Ja se valmiin täältä. Mulla, niin, mulla on tiedätkö, mulla on semmonen kaks semmonen tiedätkö pilliä tää. Että tota. No joo joo. Niin siis silleen, vaikka ei äijäkä... Oh! Miten? Ho! Oho! Ottaisko ton Van Dijkin tosta seuraavan päälle? Siinä. Ai ai ai. Kestetään nyt tää puoli aika jätkät hei. Oi, näyttipä aika näytti hyvä vaaraan. Pommi. Se oli semmoinen... hyvä tuonne vasemmalle alas sijoitus. Joo, se oli niinku sellainen vähän kyllä, roi. Kyllä. Okei. Huhu. Hei. 4-0. Ei hassumpi. Ootko valmis? Mennään tokaan. Mä oon valmiina. Pike hei. Se on siellä. Se on 5-0. Come on! Oh. Yhteen peliin makso. Hyvä Pike! Pike oli iso munan. Kama Pike! Ja Pike taas. On joukkueen ruumiillistuma! On joukkueen ruumiillistuma! Valtava.
Se on Pike, joka ottaa tämän tilanteen. Te vittu, mulla on näin vitun tuulikaapissa. Vittu. Vitun tyrvä. Se oli paitsio maali. Vittu. Paitsio maali. Äijä lähti jo huutamaan vittu. Nyt mä en anna arvoa. Oh my fucking god, mikä se ei. Kestä. Come on! Van Dijk! Sä oot niin perkele iso mörkö siellä boksissa. Laittaa päällä ne sisään sinne, kun sillä on 6 metriä pituutta ja alaspäin vielä vähän enemmän. Kato. Ja sieltä. Kauhea save. Hieno save. Mä laitan pikku chipin, laitan siellä väliin. Ei riitä. Kestetä. Se on taas 6-0, mutta... Mitä? Ei! Ei tässä tapahtu! Onks se noin kova jano? Ei! Hei! Nyt jumalauta! Nyt jumalauta! Pidätys siellä omat päälle! Hei! Siis sulla on jano! Vittu! Kestetään! Kestetään! Come on! 7-0! 7-0! Cheers boys! Ehkä mä tein nyt jos näin, mä otan monen tuon vittu maan. Let's go, okei. Okay. Let's get it. Peitsi muuten ihan pienes, vittu. Tosiaan, ei ollut, oliko se Busquetsi, kato, sekin aika legenda. Kato, sinne meni. Oh my god. Nyt on Van Dijk. Oh! Ei! Tuo! Come on! Me mennään vielä kulmalle, Jaakko. Vielä me mennään. Ei tuu enää. Ei tuu enää. Se on peli. Come on! Selvittiin! Mä voin hävittää vielä. Viimeksi tapahtui sama 7. 7-7. Mä voin ihan hyvin hävittää vielä. Mut se on JP vastaan Lahden jake. Se on 7-0 eka osio tästä videosta. Katsotaan mitä NRK käy. YKK! Vittu yes! Vittu yes! Tässä on aivan sama. Tää on ihan sama kaava kuin viime. Tähän mennessä. Mut Joona, iso kysymys. On... Sä olit viimeksi Florida. Millä joukkueen lähdet nyt haastaa meikäläistä? Anna Tampa. Ja mä otan St. Louis Blues. Okei! Hyvät naiset ja herrat, siitä lähtee! St. Louis Blues, Tampa Bay Lightning. Kumpi hoitaa tämän homman himaa? On muuten vitun sekasi. Huomaa heti muuten. Huomaa siis sen huomaa pienistä asioista. Ei tää ei lähde näin. Ei vittu tää oli muuten näin. Ja se on Toni Kuki! Cheers. Joona, tervetuloa kerhoon. Et sä et tuu sieltä. Perroon. Et sä vittu laita sieltä varmaan. Kato! Nyt oli hyvä puolta. Hyvä riista. Tärkeä. Brain on point. Et sä nyt vittu. Nyt sä täytyy vittu Jaakko rauhoittua oikein. Ei vittu toi helppo. Ja se on... Kairo! Let's get it. Mun täytyy rauhoittua. Ei vittu oikeesti. Miten sä teet? Mitä sä teet nyt? Mä oon niinku... Siis mitä nyt tapahtuu? Siis mitä nyt tapahtuu? Vitu hullu. Ei vittu, nyt mun täytyy kestää. Eli 7-3. Miten vittu sä pääset mukaan? No niin. Okei, sä oot nälkä. Joona. Mä sanon niinku. Cheers. Mut siis, hyvä aloitus. Mitä vittua sä teet? Onko paikka? Minne vittu sä syötä? Oli paikka, mutta minne paikka meni? Ota sen. Ai vittu, sä oot hyvä. Siis mä. Mä. Joutaan peli on. Näin se menee. Niin on. No niin. Pistä 7-0. Tosi. Tää on aika rankkaa kyllä nyt tällä hetkellä, Jaakko. Tää on niin...
Maimaa. Tää on niinku vittu, tää on niinku... Mä otan tän 7, no, onks tää 7-0 tää peli? Joo. Mä otan tän 7-0 shotin kunnialla, nimittäin pullosta. Se käy hyvin. Kun musta tuntuu, että tän videon niinku yleisössä on tällä hetkellä niitä, jotka on Jaakko-faneja, jotka... No niin, 8-7. Jaakko, onneks olko? Mut me ei lähdetä vielä tästä mihinkään. Mä taistelen vielä. Sata, joo. Koska tää oli vasta alivoiman maali. Mut me ollaan juotu yksi pullo puolustusvoimien viinaa. Cheers. Sä oot fyysinen. Tilanne on 15-0 laukauksissa, 2-0 muuten, mut siis sä oot fyysinen. Mä vaan taklaa. Siellä, raavaksi, kyllä. Tollahan mun olisi pitänyt pelaa koko vitu erää. Nimenomaan. Turha mä lähen vittu hyökkää, kun en mä osais vetää. Mä kysyn sulta vittu jääkiekko opettaa, mä kysyn syöttöapua. Se paitsee yhdessä. Hei! Oi vittu, ei ollut kaukaa! Hei! Nyt alkaa syötöt menee perille pikkuhiljaa. Hei! Mä teen maalin! Jaakko, tää peli on vielä auki. Tai en mä tiedä, onko tää auki. Näköjää! Mut sä me pitäis ottaa viinaa nyt! Näköjää, okei! Okay. Se oli hyvä maali! Jaakko, tilanne on 9-8. Vittu mä oon sekasin muuten. Nyt se on! Ai! Joo! Vittu kun tiedä mitä tekee. Mene, ei mutta toi oli hyvä. No eikä oo. Ei, mutta älä nyt vittu. Sä menit kämmenen, toi oli hyvä. Joo. Ole hyvä. Mä oon oikeesti vittu. Mä ajan. Hei, okay, ero. Meillä on yhden maalin ero. Me jatketaan kohta. Joo. Let's get it, Jaakko. Eli kolmas erä. Kolmas erä lähtee ja yhden maalin ero. Niin, aika kauan kesti. Joo. Mut siis mä oon ihan pitun sekasin tällä hetkellä. Ja siis silleen niinku, et äijä niinku... ...jossain jatkoa. Mä oon silleen, et se... Ei, se meni vittu. GG. Tiedätkö mitä se meni? No. Viuna. Ei mut oikeesti Joona, mä oon ihan täysin sekasin. Et niinku... Se on tyhjä. Mä menen läpi. Mä pelaan paistoon. Siis... Meitä vittuun. Olis tää peli? Joo, näin se päättyy. Hävisis mä? Me ollaan Joonankaan molemmat aivan naamat, mutta tilanne päättyy tällä hetkellä siihen, että tilanne on niinku... Lopetan vittu 13. Venäas. Anyway. Mä hävisin tänään Jaakolle. No worries. 2001. Te näette mikä tulos on. Mutta, mulla on Jaakko sulle tarjous. Joo. Et joko tää sarja loppuu nytte, tai loppuu IRL urheiluun. Mä tarjoan sulle sitä, että me mennään vetää joko, se on sun valinta, frisbeegolf tai normigolf. Ja se kumpi saa vähemmän lyöntejä, se on tuplataan kuitti. Tuplataan se. Joo. Itse triplataan. Joo, 1200 euroa. 1200 euroa, laittakaa kommenttiin ja tykkäystä, jos te haluatte nähdä 1200 euroa triplana, miten meille käy. Ollaan koodissa, tilatkaa Meitsin kanava, tilatkaa Koukus YouTubesta, ei mitään muuta. Mulla on aina tärkeä, että ketkä tätä äijää. Tilaa tätä äijää. Yhtäin. Tää on... Tilatko alalta? Tää! Se on moi!